9-vuotias Senja kulkee 45 kilometrin koulumatkansa koulukuljetuksella, kuten moni muukin Kittilän Lukkarin koulun oppilas. Senja ja koulukaveri Kalle kutsuvat kuljetusta linkaksi, joka on lyhenne linja-autosta. Onko siellä paljon muita koululaisia aina siellä sen linkan kyydissä? No, riippuu päivästä minkälainen on, mutta muuten niitä tulee paljon. Kuinka kauan yleensä teidän koulupäivä kestää, jos otetaan mukaan se koulumatka? Minä lähden 7:30 ja minä, jos on 3 päivää, niin minä olen 4 kotona. Mitä te yleensä teette koulumatkalla? Katon puhelinta. Minäkin katon puhelinta. Suomessa lapsella on oikeus maksuttomaan koulukuljetukseen, jos koulumatka on pidempi kuin 5 kilometriä. Kallen koulumatka on 35 kilometriä. Se tarkoittaa, että Kittilän kunnan järjestämä koulukyyti noutaa Kallen kotoa joka arki aamu. Iltapäivällä kyytejä lähtee 2 sen mukaan, mikä on koulupäivän pituus. Koska lapsi asuu laajalla alueella, kyytejä starttaa koulun pihasta useita. Onko koulumatkalla joskus sattunut jotain hauskaa? No, me nähtiin tänään aamuna hirviä 6 poroa. No, mitä jos käy niin, että tulee vaikka semmoinen porotokka tielle linkan eteen, niin pitääkö sitten vaan odottaa, että ne porot siirtyy ja sitten jatketaan? Joo. Iksyksiin ajetaan siitä, että porot tulee tieltä pois. Me tiedän, kun meillä on itselläkin poroja. Kuinka usein tälleen yleensä tapahtuu? No, kuukaudessa varmaan 14 kertaa. En ole laskenut. Kittilän pitkät koulumatkat ovat poikkeuksellisia verrattuna muuhun Suomeen. Yhä useampi lapsi asuu nimittäin nykyään kaupungissa, missä koulumatkat ovat yleensä lyhyempiä. Miltä se teistä tuntuisi, jos olisikin tosi lyhyt koulumatka? No, mä olen varmaan joka päivä myössä, niin kuin mukavaa. Kuinka aikaisin teidän pitää yleensä herätä aamuisin, että te ehditte siihen linkkaan? 7:15. Minun pitää seurata 6:30, mutta en mä niin siltä herra mieno. Herra vasta sitten 7:00. Petkottelen siellä sängyssä sen aikaa, että äiti tulee repimään peiton yltään ja on vielä unien sitten äitelleen nyt ylös.